Muistatko sen hetken? Vai muistatko tarinan, jonka olet itsellesi siitä kertonut? Joka kerta kun palaamme muistoon, maalaamme sen hieman uudelleen, lisäämme värejä, joita ei ehkä ollut. Poistamme yksityiskohtia, jotka sattuvat liikaa. Joskus kaipaamme aikaa, jota ei ehkä koskaan ollut olemassa sellaisena kuin muistamme. Ja silti se kaipaus on aitoa. Tunne on totta, vaikka faktat olisivat sumenneet. Ehkä muistojen tehtävä ei olekaan säilyttää menneisyyttä täydellisesti, vaan auttaa meitä ymmärtämään, keitä olemme nyt. Ne ovat siltoja siihen, mitä olimme ja mitä vielä voimme olla. Muisto on elävä olento, joka hengittää ja muuttuu meidän kanssamme.